Hasse, Hasse Pähkinä Stubbe kertomaan, mitä siellä tapahtuu, kun Mikkelä laittaa ensimmäisen pikkumallan ja sitten pallo pomppii sieltä Setälän kautta pallo maaliin, kun 39 sekuntia on tätä ensimmäistä finaalia. Onnistuu tämän torjumaan ja Luotonen lähtee sitten antamaan tätä kulmapotkua, 6 sekuntia tätä puoliaikaa enää jäljellä. Pallo pelataan sinne taka-alalle ja se pelataan Annulalle. Annula laittaa tämä peli nyteen. Annula tulee voimalla sieltä taka-alalta ja laittaa jalkansa väliin tässä kohtaa. Ja peli tulee sitten tätä tasoihin yhteen. Tässä kohtaa ei kyllä Mikkola voi tällä jäljellä. Pallo pelataan sinne taka-alalle ja se pelataan Annulalle. Annula laittaa tämä peli nyteen. Se ehkä näki aika kaukaa, että nyt ehkä hausta. Mikkola pelaa Stubbelle, Stubbe ykköselle Haloselle. Halonen saa Setälän kimppuunsa selkeän Stubben kautta ykköselle palovan Krögerille. Sitten Stubbe kääntää takaisin Krögerille. Kröger toiseen laitaan Haloselle, vähän vaikea syöttö, mutta Halonen saa tämän pallon haltuun ja Kröger keskustaa! Ja peli on 2-1! Ja erittäin ihanasti liikkuu IFK:lla hyökkäysalueella pallo. Ja sitten se pelataan sinne Karoliina Krögerille keskustaa ja Kröger panee tämä. Jos pitää. Kyllä. Ja näin viimeinen minuutti tästä finaaliottelusta ollaan saatu aikaiseksi kun käyntiin. Ja näin Romppanen lähtee avaamaan kotijoukkueen hyökkäystä pieneen tilaan Hannuksella huono syöttö ja Ylikyökkä katkaisee sen, sen jälkeen Luotonen sinne keskustassa ja saa kun saakin paineen ja pallon sitten Musalle, sitten Ylikyökkä, Romppanen taistelee häntä vastaan, Ylikyökkä tulee väkisin sieltä ja sitten pallo pomppii Mikkolalla ja pomppii sinne Luotoselle ja Luotonen laittaa tämän pelin 2-2 ja samaan aikaan siellä Iina Ahola makaa. 3 minuuttia ensimmäistä jatkoerää takana, kun Hannuksella tulee hyvin sieltä puolustustehtävistä, mutta pallo karkaa Setälälle sitten Ylikrakaan. Ylikraka saa Sireenin peräänsä ja Sireen iskee sen jälkeen kohti Setälää, sitten Hannula. Hannula vastaan Hannuksella ja Hannula matala laukaus yllättää Mikkolaan. Ja peli on 2-3 vieraille, kun ensimmäistä jatkoerää ollaan pelattu 3-15. Stubbe takaisin Mikkola lähtee hakemaan rohkeaa syöttöä, niin että Hannula pistää tämä peli 4-2. Ai, ja siinä näkyy se, mistä juuri Matias pääsi sanomaan, että kun Mikkola on siinä keskustassa, sieltä tulee se vähänkin heiko. Ja näin Lundman pelaa vain Setälälle. Setälä hyvin pienessä tilassa ja vaikea syöttö kohti Hannulaa. Ja näin minuutti 15 pelattu tätä toista jatkoerää. Mikkola. Pallo Hannuksella ja Hannuksella Sireenille, Sireen ykköselle Stubbelle ja Stubbe! Stubbe laittaa kyllä semmoisen pommin, että voi hukset pois sentään ja oikea yläkulma vain helähtää, kun täältä tulee semmoinen tykki tuolta numero 7 jalasta, että ei voi täällä selostamossakaan sanoa muuta kuin että hoho ja lyökää vain numeroita sinne taululle ja näin. We'll be right back.